en oikein usko, että lainsäätäjät ovat tällaista oikeuskäytäntöä ainakaan kaikki lainsäätäjät halunneet. Syyttäjät ja tuomioistuimet käyttävät näitä rikoslain pykäliä toisinajattelijoiden hiljentämiseen. Ei tästä asiasta enää vuonna 2016 ole mitään epäilyä. Näitä tapauksia on aivan tarpeeksi, että tämän yleistyksen voi tehdä. Missään näistä tunnetuissa tapauksissa, joihin äsken viittasit, ei ole kiihotettu väkivaltaan tai syrjintään mitään ihmisryhmää vastaan. Niissä on esitetty kritiikkiä sellaisia ideologioita ja uskomusjärjestelmiä vastaan, jotka ovat räikeässä ristiriidassa ihmisoikeuksien kanssa. Muun muassa